Ollaan möllötellään vaan tässä. Eihän me tarvi mitään tässä, kun möllötellään, pöllötellään vaan. Voitais sä tulla tänne mun kaveriksikin sieltä. Niin. Eihän meillä täällä mitään. Se on Harilla vähän matkaa moottoripyörää mennä tonne. Ei muu mitään. Sä voit kaveri tulla tänne ihan hyvin morjestelemaan. Mä voin antaa kutsuja ääniäkin sulle. No, kyllä kiinnostaa. Kaveri on justiin karputettu emästä. Se ettei kavereita. No se mitä koikkaa tuhisee vihasen. Ei tommonen vielä mikään vihainen osa. Iivon kesys. Mihin sä olit menossa? Väärään suuntaan. Ei nyt kannata mihinkään lähteä vielä, ei tässä mikään hätää. Tuu tänne vaan, tule. Mitä turskahtelet? Ei tarvi turskahdella mitään. Kaikki turskahtelu on ihan turha. Onks täällä mustikoita? Katsotaanpa. Ei tässä näy mustikoita. Onks täällä mustikoita? Ei oo. Älä nyt pelästy perkele mua. Minä nyt tää sulle. Syön korkeintaan. Syön korkeintaan. En mä mitään sulle tee. Tuli vaan kattoo mustikoita. Katsotaan yhdessä. Joo. Sä oot tykännyt, että tää on sun paikkas. Ei se haittaa. Kyllä mäkin tykkään tästä. Ei sun tarvii mua pelätä, mä sulle teen mitään.